Siinä meillä on yksi mehto ja tuolla on teeri. Ja tuossa mulla on liuta Mastonin spreemaaleja plus pari, mitkä ei ole Mastonin, ei löytynyt sopivaa hyllystä, mutta Mastonia suuri osa niin elävätetään mehtoa. Koetetaan maalata se niin mahdollisimman oikein näköiseksi värit. Totta. Onnistuuko meikälän semmoisessa taitteellisessa hommassa? Tuon tytön jos laittaisin tekemään, niin varmaan osasi. Kokeilla. Aloitetaan perusmusta. Perusmusta ensin tuohon pinttaan. Että ihan vaan koko mehto mustaksi. Mitä huipputyötähän tästä ei tarvitse tehdä, kun tää kuitenkin tulla ampumaan tähän. Ampumaan, mutta saa sen sille realistisen näköiseksi, että se muistuttaisi värin osalta oikeeta linttu. Nyt annettaisiin kuivu siinä hetken aikaa. Toki itse sillä aikaa voisi tuon teeren kyllä maalata nuo osumat piilon tuosta. Entä kun mustalla osumat piilon siitä. Pikkusen valarkkeita tuohon rinttiin. Se on hyvä. Se on hyvää muuta kuin valakkeita vähän. Se on siinä aika hyvin ja kuivahtanut, niin tuo siipi tuolta suunille ruskeaksi tuo siipi. Ihan se ei taas yksi yhteen mene, mutta kuvaa sinne päin. Eikä tuo värisävykkä ihan sama. Yhtä tumman ruskea kuin tuossa siivessä, mutta jos se sinne pää etes olisi. Ja sitten meton nokka on semmonen kuivan keltainen, niin seuraava muu. Tämmönen kojotin väri, kun ei löyty, niin otetaan tuolla tuo nokka vetää sitten. Se on siinä. Pikkusen valluu tieten Voi perserek. No se meni sinne. Jääkkät sinne se on nokka auki olevinne. Sitten tarvittaa punaista sillä. Kukolla hellässä sitä punaista. Tämmöstä mutta Mastonin punaista. Kokeillaan tuolla sitä siihen. Silmähän tässä ei oo, mutta oletetaan, että se on tuossa on se silmä, mihinkä ampun tuo kiviaho silloin, kun oli se blackjacki sanne. Juus, meillä onko sille silmä. Tää on kyllä. No, siitä tuli nyt vähän semmonen, mutta peitetään sitä mustalle. Tuli vähän liikkeelle, kunhan tuo suuri oli. Se oli muuhun tarkoitettu tämmösen spray-hommi. Me jättää se siitä pienemmäksi. Saapi luvan välttää. Ammuntahan se tullut, eikä millekään metolle sitten. Rinnus sitten, niin metollahan se on semmonen metallisen kiiltävä tuo rinnus, niin
ajattelin, että pohjalla vähän hoppeita ja sitten tämmöisen turkkoosin värin löysin tuota, niin katsotaan saako mitään aikaiseksi. No niin, pari minuuttia ravisteltu, ei muuta kuin ääntä kohti. Otetaan kokkeilla. Mä niin sytten tasamme. Jos tuota... Siinä se on susirajan. Susirajan teeri. Ei kun mehto siis. Ei se nyt tietysti ihan yksi yhteen värit, mutta on sit paremman näköinen varmaan niin kuin tuota ennen maanlomista. Tuota voisi nyt sitten kokkeella ampu 300 metrillä. Kylmällä piipulla ensimmäinen laukkaus. Onko se tuota niskasta vai ampuuko keskelle rintaa? Mitä ottaa mieltä? Menikö hukkaan spraymaalit vai tuliko siitä sinne päin olevan näköinen eteen?